Vilkaise vaikka vie nyt sinne. Joo. Lähet sitten kun oot valmis. Noniin! Lähde vaan sit kun lähet. Valmis. Joo. Voi lähteä. Joo. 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 Tuu, valmis. Joo. Noin. Älä viitti. Tappa hetki. Noniin. Ei vittu, mä en pysty olemaan nauraa. Hyvin. Joo. Mutta sillä kun mä menen selälteen. Mm. Tuolla tippuu nää pusta. Älä koske karttaa! Kerkesin koskee jo. And there he goes. And there he comes. What the fuck? Blooper reel. Jackman fly. Me saatiin aurinkoakin tänne. Ja meikäläisen varjo. Hei hei. Poi. Joo. Pidä käsillä vähän niinku siinä sen tiellä sen. Joo. Nosta jalat sitten reilusti ylös. Pysy paikalla vielä, pysy paikalla vielä. No vitsi, vois pitänyt pää kääntää. Se on sen kartan vika. No, mitäs mietteitä? No ei tässä kummallista, että nää uudet kartat on semmosia, että niissä on tämmönen kahva alla, että kato. Se tuli ideana tosta 1980-luvun sarjasta, kun... No niin joo. Poikki. Oi! Klik. Käy! Kai.
Ei hengitä yhtään. Tuntematon sateessa. Muistatko, kuka näyttelijä teki sillä? Se oli se saatana. No, kyllä mä muistan sen, mutta en nyt muista Se oli Åke Lindman. Niin just. Käy! Miltä näyt? Mitä? Miltä näyt? Ihan jees. Tarviiko ottaa uusi? Ei. Lähde vaan kun lähet. Kuvaako jo? Joo. Vesi. No niin. Oliko siinä nyt? Monesko? Riittävämmän. No niin. Ja, älä kelelelelelele. Oh. Joo, poikki. Boigi. Se on Penan ehkä yksistä hienoimmista kuvauspaikoista saatu purkki. Päästiin käyttää tämmöstä aivan tautisen hienoa monttua. Siinä itse pääpahis. Se Pena. Myös. Niin. Tässä me vähän pakkaillaan näitä kamoja täällä näin. Joo. Me ollaan nyt virallisesti aloitettu kuvaa P2. Saatu ensimmäinen virallinen pitkä kuvauspäivä valmiiksi. Ollaan käyty kuvaa jo pari pienempää osaa tähän alkujuttuun, mitä me nyt kuvataan. Ja se kun Jackman kiipee vuorta. Ja itse asiassa koko elokuvaprojektin viimeisimpiä otoksia Pertin ja Penan tappelusta. Tästä olisi sit enää vaan ne loput jäljellä. About 20 päivää ainakin kuvaamisia. Päästiin tänne helvetin hienolle kuvauspaikalle, mikä löytyi vuosi sitten. Kävin täällä pyörii. Haluatko sä urheilla? Minä. Haluatko sä juosta tän toiseen päähän? Minä? Niin. No, Joo. ei tarvita. Ei vaan. Kyllä nyt varmaan ihmiset tietää ja katsojat näkee kuinka valtavan autenssiivisen massiivinen paikka tää on. Rambo. Seuraava homma onkin sitten, että Kuvataan Rambo 5. meikäläinen sitten John Rambota Rambo 5.
ideassahan ei tietenkään ole luonnollisesti mitään järkeä. Se alkaa sillä, että John Rambo hyppää jostain esiin näin. Sitten lähtee juokseen mäkiä alas. Sinne se meni. Ampuu kuvaajan. Miksi kuole? Paska. No. Voi vaikuttaa tyhmältä idealta, mutta oikeesti ihan helvetin hyvä. Taatusti. Koska tää tulee TV:stä ulos?